Moi! Tervetuloa minun ja mun äitin kanavalle. Eli siis meidän kanavan nimi on Anni Amppari. Ja siinä on mun äitin kuva, koska me ei saatu vaihdettua sitä vielä, mutta tulevaisuudessa se vielä tulee vaihtumaan. Mä saatan tehdä tänne itse pelivideoita ehkä Robloxissa, Minecraftissa tai semmosessa vastaavassa. Sitten yleensä äitin kanssa me tehdään eläinvideoita, esimerkiksi meidän käärmeistä tai äiti saattaa tehdä torakoissa, koska mä pelkään niitä torakoita. Mutta ne ei ole oikeasti pahoja. Kyllä ne näyttää söpöltä, mutta mä vaan pelottaa pitää niitä syssyssä kädestä. Ja sitten myöskin Topi, mun kissani. Mä en tiedä, näettekö sä sitä? Nyt näkyy. Niin siis mun kissa myöskin tulee näkymään täällä, koska se on mun lemppari. Ja sitten meillä on täällä Legolas ja sitten toi musta on Broidi. Että tulee näkymään joskus, mutta joo. Kuitenkin tervetuloa meidän kanavalle. Toivottavasti tykkäätte siitä kaikissa videoissa ja semmosessa, mitä me tehdään tänne.